Moro. Viime sunnuntain sijoitussanastossa oli karhumarkkinat, sitä edellisessä härpömarkkinat. Karhumarkkinat-videon sä pääsit katsoa tosta, jommalta kummalta puolelta. Tällä viikolla vähän karhumarkkinoita vielä kevyempi tapahtuma, eli korjausliike. Mikä se korjausliike on? Se ei ole se, kun sä tuolla talvisilla kaduilla vähän liukastut. Otat toisella jalalla vähän tukiaskelta. Sitä ei tarkoita osakemarkkinoiden korjausliikkeen. Se on tavallaan vähän samanlainen. Sillä karhumarkkinoillahan tarkoitettiin sitä, että ne markkinat tulee 20 pinnaa tai yli alaspäin. Ja se kestää noin kuukaudesta jopa pari vuoteen. Korjausliikkeessä taas se pudotus on pienempi, noin 10% luokkaa tai alle. Eli se yksittäinen osake tai koko markkinat tulee vähän se alaspäin. Niitä ylihinnoitteluja vähän puretaan sieltä pois. Ja monesti tämä on todella nopea kuukaudesta pariin kuukauteen kestävä prosessi. CNBC:n raportin mukaan korjausliike on keskimäärin noin 13% ja noin 4 kuukauden jälkeen markkinat on palautunut takaisin ennalleen. Kun taas siellä karhumarkkinoilla keskimääräinen pudotus on noin 30% tai yli 30% ja keskimäärin se palautuminen voi kestää jopa 2 vuotta. Että ollaan takaisin siellä tasolla, missä ollaan aikaisemmin oltu. Mutta näitä korjausliikkeitä tarvitse pelätä. Ne saattaa olla tosi hyviä juttuja, koska silloin sä saatat löytää niitä ostonpaikkoja sieltä osakemarkkinoilta. Kun pitkä aika on tuntunut, että joku osake on ollut vähän kallis, niin kun tulee pieni korjausliike, se hinta putoo ja se saattaa olla sulle just se oston paikka. Mutta mulla ei tän enempää tänään. Oikein hyvää päivänjatkoa. Moro!